Heipä hei ja erittäin strategista myöhäistä ajankohtaa. Joillekin ehkä aamu varhaista, jos olette siellä kaivoksilla töissä, koodikaivoksilla tai muualla. Nykypäivän louhimoissa louhimassa. Ei muuta kuin mukavaa työpäivää sinne. Ja me ollaan kasvamassa kaivokseen Fumus Mine. Sektori H7. Minun nimi on Ave ja pelinimi on Jagged Alliance 3. Ja eiköpä tänään mennä tämän Jagged Alliance 3 läpi. Mukava kun liityt seuraan. Ei muuta kuin lyhän peukalla on videolle saman tien, niin ei ole kellekkämättä epäselväksi. Se on oikein miellyttävä prosessi meille kaikille. Tekee höpöä ja kutta. Kommenttia voit ruveta sinun kanssa tappailemaan. Pikkuhiljaa jätillä kanavaa, jos et tilannut. Onko nää ihan pöliä? Täällähän on hyviä juttuja. Tässä täällä. Examine with pass. Oliko mulla täältä mitään taktista? No intel. Sen takia mä en tiedä, missä ne vihollisit nyt sitten. Hello. Ois pitänyt tähänkin valmentautua paremmin. Eilen. No, missä ne tuon? Ilman suunnakin menee sekaisin. Ei se haittaa. Hoidetaan tämä perinteisen tyylin. Kyllä me tuota... Kyllä me ne viholliset löydetään. Uskokaa. Unskuja. Meniikki menee sinne. Live ja AS voi mennä tänne takaisin jostain. Kuka tämä vielä? Mikä se on? Kalikka. Mä unohdin täysin, että se on olemassa. Niinku aaltuvasta. Until the new government started preaching shit about peace and democracy and outlawing looting. So I quit. Outlawing looting. Yeah, that's the book. I've heard they're pretty tough. Yes. And dumb as fuck. Of course they are. They brought someone like you into the gang, didn't they? Well, fuck you too. Well, fuck my enemies. Alright, alright. Mihinkään se toinen lähti marssimaan? Onkohan se joku marras? Mikä on järjestely nämä? En ole kyllä järjestellyt niitä yhtään mitenkään. Onko mä Charlie Squad? Mietin vaan, että kuka näistä on paras niinku sniikkaamaan ylipäätään. Agility sen taitaa määritellä melkoisesti. 85, 81, 78. 9. Kyllä mä voisin tuon marksmanshipin mukaan ne kuitenkin asetella. Nyt se on kyllä joku tulee aika lähelle. Aika lähelle pasii pikkuhiljaa, että tuota... Yes. Fuketi. Eikö sillä oo... Onko puukkoja olemassa? On aina, mutta kun ei ole käytössä. Prepare takedown. Saapa nähdä näet nähdä. Minä yritän tässä niinku saada asioita niin yhtäkkiä vaan. Mitähän luulette miten tässä käy? Kyllähän me tiedämmekin jo, että mitä te luulette. Tätä kamera on niinku, no onko mä vihjo? Onkohan tuon kameran väritasapaino nyt ihan terve? Saattaa olla kyllä tuo toinen näyttö. No ei se haittaa. Jos on vihreä, niin ei se haittaa. Sehän on terveellistä. Okay. Ainakin vihreät asiat on muuta. Montako sieltä niitä tullut? Nyt tarvitsisi olla ihan oikeita ranaatteja, eikä tämmöisiä putkipommeja. Hajastettuja. Hajastettuja. Fuck. MD on aivan hirviä hiippinen. Niin kuin, se pitäisi niin kuin lähteä todella visusti ja vauhdilla hittuun ja kauas.
Funssi on hyvä, se saa olla tuossa. Kalikka on kanssa ihan väärällä puun. Tervetuloa vaan naiset ja hermanit tän Sotaraktionfyksiin maailmaan. Täällä on jännitystä tilanteessa, jotka ei edes kaikille olisi niin jännittä. Fuck, just tulee tuo toinen vielä tuo. Miten se voi olla ohi, kun se... Niin kuin toinen ei tiennyt, että se on siinä. Tervetuloa todellakin. No ei sulla nyt enää siellä tarvitse nyhjättää nyt, kun se on paljastunut itselle. Tosi kaikille. Floreasti, no sehän se loukuttaa. Uskomaton kääpi, koko äi. You mean right now? Näpä rupii ja marisee, kun toisella on oikeasti hengehä. Punsku ei ole näköjään ainakaan jemmassa eikä piirrettä. Ei sen tarvitse ampua purustia, se voi... ampua kiväärillä ja se voi ampua kaaliin. Tämä oli passiivinen. Jos ei se tapa sitä kerrasta, niin joku toisen pitäisi ampua sitä ensin. Esimerkiksi kaliikka. Silläkin on kyllä kivääriä. Nassaa vähän pieni. Se olisi vielä stealthi ajattaisi. Muikki. This will surprise them. 9 AP:tä ei ole ihan mikään mestarillinen ja mahtava, mutta... Eikä edes kulli ampu, se on ollut meidän semmonen klassikko. Tulkeehan nipotko se turpa! Se pysyy vielä säilössä piilossa, kun... Kukka ei kuulu sitä eikä näe. Täti Monica Sandegard sen sijaan. Siinä mukaan nää nuit ja se näkee tuonne hiiteästä. Sinne ei kyllä kannata ehkä ruveta ampua. Easy se sanoo, mutta... Mutta onko se? Sitten se pitäisi pystyä mennä vielä piiloon. Jotenpä jäissä se tovi jo hetki. Tämä näkee tuonne, mutta... Joo, minä olen samaa mieltä, mutta sehän nyt... Olet niissä asemissa, niin se on... Pitää tuota pasia suojata, kun se vettä tyypi. Toivottavasti. Got it. I'll shoot at anyone I see. Ai niin, live on myös vähän tuolla. Guys, of course. Just the bad guys. Playing it smooth. Asia olisi kiva, että jos se pysyisi piilossa, niin se voisi tehdä yllätyshyökkäyksiin. Mutta liveverillä ei ole semmoista tointa. Se voisi ihan yhtä hyvin vaikka juustakin. Se tältä puolen pääsisi ampumaan. Sitten onko se minkäännäköisessä suojassa? Jos mä juksutan se tuonne asti. No, en voi luvata. Parempi kuin emme luppailen tyhmyks. Monika Santa Park, niin vois nyt kyllä tuota... Kuitenkin myös ehkä suojata tuota Pasia. Katsotaan vaan se Pasin kohtalo. Ensi töiksen. Lome AP:tä maksoisi heittää. Oho, tämä on iso vaikutteinen. Tämä kannattaa kyllä olla semmoisessa kuin viholliset jossain suojassa, niin huuhtoa ne sitten tuolla sieltä pois ja tuhlata sitä tämmöisiä hassuttelua. Mutta run and gun kiinnostaa aina. Jos pääsisi tuohon asti ja kyykkyyn. Tai tänne asti ja ei kyykkyyn. Ei kyykkyyn myös. Nyt se ei saa kuin 2 laukasta, koska se saa 3.
Eikä se nyt monta, niin monta tarvi. No. Mä etten se ammuhan omalla vuorolla, vaan kuulla. Omalle pihalle jäävät huutelemaan. Pistetään pojalle pipoopaa! Sitten panssi. Sinä voit suojata tästä pasia siitä kanssa. Hengelläsi. Katsotaan miten tämä rupii ja tämä kortti talo tästä pikkuhiljaa luhista. Tai nopiakin. Yllättäjä takaa vasemmalla. Nice, nice. Tiimityöt. Tiimityöt. Nouseeko niillä motiivit? Oho. No se on mennä ylämäkkä. Ui jumalauta, miten paljon pisteitä sillä on, että se kiipiä satana vuorilla ensin. Yhdellä vuorolla kiipiä, että kallion kielekättä kolme kerrosta ylös. Ja sen jälkeen ampuu vielä täyden sarjan. Sylettä tommonen peli ja vehkeli. Nyt on Kalina sinun aika ehkä... Pelkäänpä, että pikkusen tuota... Juosta ja ampu. Swappa. Ja sitten tänne. Joo, kosta, kokosta. Niin, jos saa täällä muutkin ammuskin. Aloitti, että ampuu täti ja nutturi. Oh fucking dude. Se on kuule kalikka, joka se on tietysti nöyryttävästi ojennus. Joka menee nyt tuohon nurmikkoon haistelemaan. Ja niin. Ready to do stuff. Luotto ei ole ihan super korkealla ja kovana. Mikä mukaan vielä tällä määrällä ammuskelu. Monica Sundegaard here. Mutta selkeä homma hat. No. Urskella keskimassa. Ei ihan kuulu, mutta osuu kumminkin. Ja. Kunsilla on myös KP. Jonka turvin se voi vettää vähän piilun kanssa. Katsokaa hän tätä. En nyt pitänyt tehdä sillä, että se ampuu tuota toista. No? Meinas se oot. Ees tippunut tuosta vuorolta, kyllä ragdolleja pitäisi olla. Hän tuota kasvaa. Meni Lainvairi Ais on vieläkin täällä toisessa läänissä asti. Voisi levittää suojuksia sinne, eihän sinne ole. Ja tuolle kylelle se ei paljon jotain aatta. Ei palakia. Ryökäleenä. Loppa sieltä edellesi sijaan. Et kätkevät sinne kivien taakke. Aisi. Ei mitään kiirettä tänne kentälle, hä? Uninjured. Fuck, jos tuolla pidemmällä on jotakin, niin ei se pysty tuosta mihinkään suojautumaan. Oliko tämä nyt huono paikka kiertää täältä kautta? Ja se on vielä väsynytkin. Väskä koko paska. No. Hivuttavumma. Vittu, Pasi, mikä täällä, kun ei sinulla ole niitä naattaja kerran auki. Sinulla on vaan putkipommi. Onhan se tietenkin sekin, että jos semmoisen nakkaa tänne ja ne uhkaa lähestyä, niin eipä uhkaa kauan. Olisiko siellä joku muu niin peli, että ne juoksisi tuohon alueelle? Tai tuo niin peli, että se jäisi. Mä haluaisin joku... Täsästä sitä johonkin, missä niin oikeasti pääsee sitä passaattamaan. Pääsikö tänne nousu? Pääsehän sinne nousee ilmaiseksi.
Oletteko ikinä harrastanut ilmaiseksi? Pysytäänpä nyt aiheessa. Tämän päivän aihe on ilmaiseksi. Jos on ammut armosseihin sitä. Ne on kuitenkin ysimillisiä vaan, niin kyllä niitä voi vähän ruiskia ja ruiskia. Itse asiassa kun ne on vaan ysimillisiä. Ehkä ei nyt ihan liitä. Debuffi käy. Martens debuff. Ensimmäinen historiassani tunnustettu ihminen, joka ampui toista kättä. Yes. Sumerialaisten vessakirjoituksista löytyi nuolenpääkirjoituksessa. Debuffi. Martin debuff. On täten ammuskellut ihmisiä käteen. So. Vapaa käännös. Entäs vaihdat kippärin? Entäs joku toinen ampuu ensin? Nämä on kaikki hyviä ehdotuksia minun mielestä. Kalikka. Toisaalta tämän puolen täytyisi jonkun vahtia, koska nähtävästi tästä saatana 7 metrin korkeudesta niin pystyy vaan kiipien tänne ylös ihan vaan pokkana. Ehkä Michael. Maikkeli saa tuota vahtiasta takaa sektoria siltä verran. Mä varmaan saa vahtia myös etusektoria. Mut. Mulla vaan ais. Tällä on niin rajatut liikkumaan mahdollisuudet muutenkin. Sneaky motherfucker. Noniin. Yes. Olisiko Pasi asemissa, että se voisi pikkusen ruiskauttaa tämän? Se on tunnettu kuitenkin ruiskattelulta ajasta. Tunnustettu ruiskattelija, joten paremmin sanoisi. Sehän voisi niin kuin esimerkiksi kipaasta tuosta ja rykäästä. Haha! Ammoinpa sinua mun uudessa. Ja vielä suojantakkaan palas. Eiku vielä yksi. No niinpä. Sitten punssi voi viimeistellä asia. Pay close attention to my form. Ettei se jää kituun. Well, Annie, looks like you've got your gun. You know, from the musical. Do you like musicals? Tuntuu tuosta MD:stä vielä hakketukka jossain vaiheessa ero. Enää en ruppe tuollaisen vätyksen kanssa itkeni tappelemaan. Rassapi, koko ukko. Livewire. Musta tuntuu, että tuleeko niitä tuolta... No, se voi mennä vaikka siihen jo. Kätkeyty alus kasvusta. Tai housu, ihan mihin haluaa. Silent as a squirrel. Se voi vahtikkaista tuota selusta, se on nyt tärkeä. Your move, creep. What? Ne pelkää. Montako niitä piti täällä olla? Me on kuitenkin potettu tuosta jo 3 vai 4? 3 vai 4? 4. Hyenoita 4 ja 2 äijää. On niinku mitä on jäljellä kai. Kuinka murhata hyen? Yes. Meillä on aika hyvät asemat, mä haluaisin näin sitä luopua, jos... Tässä vaan pääsee niinku eteen, niin voidaan ladatakin tässä joskus.
No. Sieltä ei näy ketään. Olikko voi juosta sitä? Mutta siinä on korkea seinä ja kettä en näy. Maukka voisi pitää periaatteessa tuossa selvusta, osalta livevere on siihen ehkä parempi. Ihan kyllä tästä siihen yli. Siinä tapauksessa menee tuo. Ja tämä yrittää parhaansa mukaan terrorisoida selustaan pyrkiviä vihollisia. Tällä mä nyt lähinnä toivon. Onkohan täällä mitään semmosia hyönoihin viittavia rakennelmia tai muuta? Onko niillä kenneli tää? Kennet täällä esimerkiksi. Jos täällä on joku henkivartiokaarta tai jotain muuta spesiaali. Opsi. Tuolla varoa, tuossa on ylämäkeä, niin ylämäkeä ei ole hyvä ehkä lähestyä tuommoista, mutta täällä olisi pientä suojaa. Sehän oikeastaan selviää sillä, että tulloako vihollisia tällä vuorolla. Jos ei niillä kiinnosta lähteä tänne, niin ne on jossakin pitämässä sitä hyöenä, ja se on minun se tulukin tästä tilanteesta, miten se on edin. Katsotaan. Kyllä. Koska ajattelin vaan, että on samasta lähteä kiertämään, jos siirtyy takaisin tuohon reaaliaikaan näkymään. Ai niin, tämä on semmoinen, mitä me onkin jo vähän päästy nuormassa. Näinpä sille ylläripylläri tuo. Ootko ampus sillä, että sulle pakko seistä siinä? No? Seiso sitten siinä, jos on kerta seistä. MD present. Äkkiäpä näin sieltä. Katsokaa meidän moraali, aina kun mä peitän tuon ruutu. Siinä on ollut kato Team Moral High. 1 AP joka vuoron alussa. Se varmaan tarkoittaa, että muiden AP lisäksi. Muuten se kuulostaa aika pahalta. Ja sitten positive effect chance 4%. Että en tiedä, onko se sitten joku kritti. The moral level of each merc is influenced by team moral and various individual factors. Moral modifies AP and can trigger positive and negative effects based on the highest leadership among the mercs. Okei, yksi leaderi pitäisi olla sen takia, että jengi ei niin flippailisi niin paljon. Varsinkin jos niillä on huonot kemiat. Käy järkeä. Kukahan se meidän liidu oli oikein? Tosiaan 60. Mä nyt sanoa, että se on se paras. Sehän se tietenkin on. Sehän se on. Mulla piti järjestää muuten uudelleen tuohon. Tällä on Marsmus 87. Nyt toiseksi paras. Parempi kuin Kaliina jopa, joka on sentään erikoistunut tarkkampuja. En tiedä tällä hännillä, koska se on kaikista vaan paska. Se on joutaa sinne sen takia. Nehän onkin aika hintajärjestys. Punssi on kyllä, niin kuin, miten se on noin edullinen? Sehän on uskomaton hahmo. Uskomaton. Ehkä se, kun se on niin takaa kiri. Tai siis kiri. Tai siis... Kyllähän te tiedätte. Nihki. Iloton ihminen, toisinhan voisi joku sanoa. No niin, tämä on piiloutua ja varmistettu selvusta, kun tämän saman aikaa voi sitten piiloutua ja yrittää liikkua. Se voisi liikkua tänne niinku vähän paremmin tähystysaseelle. Se on näin kaukana. Se voi samalla puhuttu, mistä ne kiipis on. Kun sillä olisi mahdollisuus ottaa siihen kyllä semmoinen potshotti tuosta. Ja sillä ei ole kuin vähän haupäätä, kun se on tuota haavoittuneena siellä.
mutta ehkä mä säästän noita kallisarvoisia luoteja kuitenkin. Onko lattaa se asseja. Ja varmistetaan tätä porttia, jos se päättääkin käydä peremmälle kuttumatta. Se voi olla siinä hetken aikaa. Katsotaan, tuleeko sieltä muita. Tulee. Arvanikin, että kannattaa yhden tekijän lähteä paljastamaan kaikkia niin kuin asemia ja samaa tietenkin elinä. Almost dead. Talika. Kunssi joutuu kalliilla ammuksilla ampua ja vielä päin kiviin. Eikä edes niitä kiviin, mihin se kuoli. Talikkaa. Sinun huolimattomuuteen. Tuota Pasi on täällä aika kaukana, niin se on ehkä ainut kohettua, mihin sillä kannattaa yrittää. Se kun ei pääse panssasta läpi, niin nassattapi kätteen. Tai onpi nassauttamatta sitten, kun se ei saatu. Kokkeleko vielä kerran? Jää vaikka kätteen. Sitä minäkin vähän jo ajattelin. Pitäkö minulla antaa potkut omalle hahmo? Leikkaa uudelleen piilossa ja uudelleen vahis. Kannata ampua siihen aitaan, mutta heti kun se tulee sen aitaan ohi. Punsku kans paljasti itsensä. Sehän on sen verran roisia porukkaa. Onkohan pitkälle se tuota juoksee niin, että se vielä voi puukuttaa kasvoihin. Aika kauas varmaan. Mä liikun ilmaiseksi tänne ja kätkeyn. Ja sitten jää vaan odottaa, että se pöljänä tulee tuosta samaan retti kuin kaikki muutkin vainajat. Sekä menneet että tulee. Nyt jos ne hyenot ei itsestään ilmeisesti jostain selän takkaan, niin uskallan tälläkin edetä. Ja mä en kuule hyenoiden nauru, mutta kun kommenteissa. Miksi tää on sininen ja vihreä? Mitä Doc will pay? No, eihän sillä mitään. Mihin se juoksi, kun mä tuota... Värkkäsin kamerassa. Jääkö se tuohon kattoon? Ei tämäkään näe sitä. Spirited away. They cannot hit what they cannot see. Näkö sehän sen siitä nurkalta? No niin. Elääkää märise, kun menet sinne vaan. Sinne vaan. Sitten voit... Joo, pistetään päähän alas. Ei satu pakkaa. Uusi yritys hänen osaltaan ja... Asiakas tietää kyllä mikä on. Uber Junin nimi tässä kohti. Hide and seek. Hide and seek. Aiden seat. No miksi se ampuusta? No mitä? Anteeksi mitä vaan. Ja miksi se tuli uuden kierros? Se oli yllättävä kierros. Pistetään pojalle pipoa. No, Aissakin pääsee osallistumaan taisteluun. Tervetuloa mukaan vaan tässä vaiheessa. Haluatko ampua ja juosta vai ihan vaan pelkästään ampua? Ihan kaikki on sallittu again. No, se on
Hostiles are still present. Heillä on meille lahja ilmeisesti. Joo, 4 hyönaa se siellä vielä on. Kirjaimellisia hyönejä, eikä edes mitään jenginimi. Tai sitten ne on turreja. Ei noista tiedä, nykyään ne puvut on niin edistyneet. Oh, mikä urakka tutkija joka soppi tämmöisestä kartasta. Näin se vaan, kuinka naiset herrat melkein on puoli tuntia tullut täyteen. Ehkä mä voin tässä niinku rakkautemme, kupeidemme hedelmät vielä kerralla ja kiskot tuota maasta. Eikö siltä jäänyt kuin yhdeltä joku kassi ja bussi vaan? Köyhän sakkeen, ihmettelen täällä niinku louhii jotain multaa. Niinku mikä on mullon markkina niin tänään päivänä. On se varmaan tuolla kuin kaikki muu hiekkaa. Ihmiset, jotka haluaa kasvatella muuta kuin kaktuksia. Yes. Siitä tehdään meidän assasin tähtäin tai jotain. Fuck. Anteeksi, miten? Parempi laittaa pommiryhmä asioille täällä, josta mä oon nytten tunkijan. Tällaisia. Wisdom check failed. Live, käypä sinä kautta. Successful. Hidden treasure. What? Suuri muinainen munainen. A piece of Grandchien's glorious past. 3 000. A very common. No eikä todellakin ole. Sinähän sanotaan, että find that certain that hath those spectral aljuh i mufnlkatan kuluturle vetäng nakal vteng. Ja näihin sanoihin, kiitos kun katot. Ei muuta kuin pistähän tykkäystä peukalolle ja kommenttia toiselle ja pistämme seuraavan jakson jalalle huomenna. Tilaa kanavaa ja kerro kaverilleen. Ei muuta kuin hyvää yötä.